Moikka moikka. Tervetuloa Suomea ja Jarnon kanssa kanavalle. Siirretään vähän tuo mikkiä tosta. Joo, on ollut aika kylmä. Ja on kylmä. Todella paljon on ollut pakkasta ja Suomessakin on ollut Lapissa yli 40 astetta pakkasta. Se on tosi paljon. Täytyy lämmittää nyt sauna. Meillä täällä tänään oli 18 astetta pakkasta aamulla. Et aika paljon pakkasta. Juu, se on tosiaan uusi vuosi ja tosiaan uusi vuosi ja uudet kujeet ja työtkin alkoi tuossa. Oli tällä viikolla 3 päivää töitä. Oli ihan mukava palata töihin loman jälkeen. Ja oli mukava nähdä omia oppilaita ja kollegoita. Ja sitten oli vielä kehityskeskustelu esihenkilön kanssa, niin se oli tosi mukava kanssa. Tää saunan lattia on tosi kylmä. Mun täytyy laittaa tänne klapi tänne alle. Mun jalka on nyt klapin päällä. Tosi kylmä tää lattia. Joo. Niin, loma oli mukava, mutta oli töihin paluukin oli kyllä ihan hyvä juttu. Ainakin nyt on huomannut sen, että töissä on ollut mukavaa ja työilmapiiri on hyvä ja tykkään tehdä suomen kielen opena hommia, töitä. On mukava tehdä töitä, opehommia ja myös mulla alkaa tässä ranskan opetuskin. Että mulla on nyt ranskaa ja englantia tulossa tuonne opistolle, kansalaisopistoon. Mulla on siellä 2 kurssia ja toivottavasti sinne tulee ihmisiä ja tulisivat opiskelemaan, niin pääsisin opettamaan vähän erilaisia juttuja kanssa. Ranskaa ja enkkua, niin se olisi tosi mukava. Et niitä olisi sitten kerran viikossa olisi niinku ranskan opetusta ja sitten kerran viikossa englannin opetusta. Olisi sitten tuo suomen kielen opettajuuden lisäksi sitten, että se olisi ihan mukava. Et opetan tosiaan suomen kieltä maahanmuuttajien lapsille. On semmoinen valmistava niinku opetus. Ja valmistavia luokkia on sitten niinku perusopetukseen. Et 9 kuukautta opetellaan suomea ja sitten oppilaiden integroituminen normaaliin opetukseen on sitten tavallaan niinku mahdollista. Mutta sitä aikaisemminkin, ennenkin jo oppilaat menevät opiskelemaan niin sanotusti normiopetukseen. Nyt ei ole tulitikkuja, nyt täytyy katsotaan, onko mulla tosta. Toimiikohan tuo? Huonolta näyttää. Ei. Täytyy hakea tulitikut. Paremmat, uudet. No niin. Nytten. Katsotaas. Lähteekö vetämään?
Tuossa muutama päivä sitten, kun sytytin saunan, niin savut tuli kaikki sisälle, mutta nyt ei. Nyt lähti vetämään hyvin. Noin kätevästi se kävi. Mut joo, siis mielenkiintoinen uutinen Suomessa, tai Suomesta, tai no Suomessa, että niin kuin hevosilla ja aaseilla, niin ne ei saa olla enää yksi. Niillä pitää olla aina kaveri. Et se on ihan mukava laki, että jos ihminen ottaa hevosen tai aasin niin sitten ne ei saa olla yksin, niillä täytyy olla kaveri. Mutta sitten ajattelee, että voiko se olisi ihmisillekin sama asia. Että ei ihmistäkään tarvitsisi olla yksin. Jos ihminen on yksin, niin sillä pitäisi olla aina joku kaveri kuitenkin. Mutta eläimille tämmönen juttu. Mikä se hienompi asia, että huolehditaan eläinten hyvinvoinnista kanssa. Ja sitten tuo yksin soutaja Saario Jari, niin se on joutunut merihätään ja sitä on nyt ilmeisesti joku pelastamassa mereltä. Semmoistakin uutista on tullut seurailtua tässä ja tullut TikTokissa ja Facebookissa seurattua hänen matkaansa. Että hän meni joku vuosi sitten tässä 2 kertaa Atlantin yli ja nyt se lähti sitten tuolta Etelä-Amerikan, sieltä ihan etelän kärjestä soutamaan Etelä-Afrikkaa kohti. Etelä-Amerikasta Etelä-Afrikkaa ja eikö se sammu? Voi. Se sammu. Eikö se sammu? Täytyy laittaa enemmän tuota. Se näytti niin hyvin syttyjä. Alkoi palaamaan. Mut ei. Mikä sinulle tuli? Ei. Outoa. Ja sit Suomessa oli sähköt poikki. Siis oliko 10 000 asukkailta. Kun oli tossa oliko se nyt Hannes-myrsky nimeltään? Ihan järkyttävä myrsky. Että on tässä nyt niinku Suomessa tää sää ollut vähän vaihtelevaa ja outoa. Ja ensin odotettiin, että eikö se talvi tulekaan sieltä. Ja kyllä se sitten tuli oikein ryminällä. Joo, ei tää nyt tää saunan sytytys oikein niinku lähtenyt. Ei mennyt niinku Strömsössä, sanotaan Suomessa. Voi. Tuolta lisää. Tulee savua nyt. Mutta hei, ei mitään. Hei, kiitos katsomista. Mä yritän saada tää sauna palaamaan. Okei. Moi moi.